Mä oon jo pitkään hakenut töiden oheen jonkinnäköistä opiskelua ja täältä löytyi juurikin oiva ratkaisu mulle. Mulle Pori on joustava, asiantunteva ja kotoisa. Ohjelmointiopetus on Porissa tosi laadukasta. Opettajat on tosi motivoituneita ja mahdollistaa tosi hyvin sekä etänä että paikan päällä tekemisen. Porin yliopistokeskuksessa pystyy laajentamaan omaa osaamista lisäämällä omiin opintoihin muiden Uuseporin yliopistojen tarjontaa. Sanoisin uudelle hakijalle niin, että ei täältä oikeastaan puutu mitään muuta kuin sinä, että haet tänne.